No, J.P. tuotalle meiltä ja ollut laivakokkina putkeen 16 vuotta ja tuli burnoutti ja se riitti ja ollut työttömänä tuossa puoli vuotta. Yhden keikan heitin välissä ja aina kiinnostanut puuala ja puuseppä ja värkkäily kaiken näköistä ja nyt tuli sitten mahdollisuus ja tuli sitten tänne ja tässä sitä olla ja viihtynyt olla. Jaa, mitäs tämä koulutus on mulle antanut? Uskoa tulevaa ja uskoa omiin kädentaitoihin ja täällä on hyvät opettajat. Koneet on tullut tutuksi tässä ihan vuoden alusta alkanut ja toivoisin, että olisi enemmän näitä lähiopetusjaksoja ja mun mielellään tänne ylimääräistäkin sitten, että tämä on todella mielenkiintoista ja paljon oppinut tässä lyhyessä ajassa. Musta on hienoa, että tämä aloitettiin silleen, että suoraan töihin, ettei mitään lässytyksiä ja että siinä nähdään hyvät erotella akanoista ja siinä huomaa itse sitten kanssa kiinnostaako vai eikö ja jatkaako vai eikö. Minä ainakin jatkan näillä mennään. Tulevaisuuden suunnitelmat on semmoiset, kun asun Lemmeijolla ja asun sille pitkään ja meillä on puumateriaalia, se on hyvää keloa ja korukiviä on kvartsia pääasiassa ja kultaa ja että puuta ja korukiviä yhdistetään ja niistä tuotteistetaan sitten kaiken näköistä. Että tämmöinen visio on ollut jo vuosia, että nyt se toteutetaan ja tämä koulutus antaa hyvät mahdollisuudet siihen.